Ruokahävikki on sitä, että syömäkelpoinen ruoka ei päädy ihmisten suuhun tai eläinten suuhun vaan roskikseen. Se tarkoittaa ruokaa, joka jää käyttämättä ja päätyy biojätteeseen sitä kautta, että se on jäänyt käyttämättä ja mennyt pilalle. Tarkoittaa siis sitä vaihetta niin kuin pellosta mahaan ja sen pitäisi niin kuin päätyä se koko ketju läpi, eikä niin, että ennen kauppaan tulemista niin kuin esimerkiksi rumat porkkanat, mihin ne joutuu? Oletko nähnyt kaupassa rumia porkkanaita? Tulee mieleen hävikkiruoasta esimerkiksi se, että kouluruoka, mitä heitetään tosi paljon roskiin. Plus tulee mieleen tämä niin kahden markettimafian hävikkiruoka, mitä heitetään roskiin. Että se mun tulee päällimmäisenä mieleen. Mutta siis sitä ruokaa, joka päätyy roskiin. Ruokaa, joka olisi syömäkelpoista meille kaikille. Se tulee mieleen ruoka, jota heitetään supermarketista tai ruokakaupasta roskakoreihin. Tietysti nämä, mitkä jää niin kuin kouluista ja mitkä jää sairaaloista muualta tällaisista jää niin kuin aika paljon ravintoloista, aamiaisilta ja muualta, niin jää. Ne on kaikki luettavissa hävikkiruokaan. Todellinen ongelma, kyllä. Eli kyllähän se, että me käytetään niin paljon luonnonvaroja tuottaaksemme ruokaa vain pelkästään sinne roskikseen, niin on tietenkin ongelma ja siihen kannattaa puuttua eri tavoilla. On se mun mielestä ongelma, että täällä on aika paljon niin kuin nälkäisiä suita kuitenkin. Joo. Ruokaa menee ihan liikaa hävikkiin. Siitä pitäisi jakaa sen sijaan, että se laitetaan lukkojen taakse, sit kun kauppa menee kiinni. Kyllä tuntuu, että hengi heittää vähän liian helpostikin ruokaa roskiin, että seurataan ehkä orjallisesti päivämääriä, että kyllä terve järkeen sanoo, että onko se vielä syötävässä kunnossa. No kaupoissa, jos viimeinen myyntipäivämäärä tulee vastaan ja he laittaa pois, sehän on vielä ihan käyttökelpoista ruokaa. Ja sitten semmoiset tilanteet, jos jossain tilaisuuksissa tarjotaan ruokaa ja sen jälkeen joudutaan laittamaan biojätteeseen, kun se voitaisiin tarjota esimerkiksi vaikka Hurstin kautta sitten leipäjonoissa oleville. Kaikkihan on nykyään vielä semmoisissa jättipakkauksissa. Tiedät sä, että jos meillä on vain yhden hengen talous, niin aika väistämättä, kun ne pakkaukset on niin isoja, niin jotain siitä jää käyttämättä. Menee jätteeseen niin on ruokapöydästä tai sitten jostain eläintuotannosta tai ruokatuotannosta, teollisuudesta, elintarviketeollisuudesta, sitähän on monessa vaiheessa. Sitten jos mä menen niin kuin ennen suuria juhlapyhiä 5 minuuttia ennen kaupan sulkemista, niin en mä saa nostaa hirveet meteliä siitä, että nyt ei ole juuri sitä ketsuppia tai juuri sitä lihaleikkelettä, mitä mä haluan. Koska se tarkoittaa sitä, että kaupan pitää varustautua siihen ja se kaikki muu menee hävikki. Voisi korjaantua se, että prosessit tulee tehokkaammaksi ja se, että kaikki mitä tuotetaan saadaan joko myytyä tai jonnekin. Pitääkö meillä olla siellä tarjolla 20 sorttia ketsuppia esimerkiksi? Pitääkö meidän saada mansikoita keskellä talvea? Me voitaisiin niin ajatella toisella tavalla, kun me mennään kauppaan, niin se vähentäisi ruokahävikkiä jo senkin takia, että kauppa ei joutuisi pitämään niin valtavia valvoja. Tietenkin mä ymmärrän sen liiketoiminnallisen näkökulman, että jos ruvetaan antaa, niin sitten tietty osa ei kävisi kaupasena ollenkaan, jos katsotaan työnantajien näkökulmasta asiaa. Mutta kyllä he voisivat osallistua sillä tavalla, että muutenhan siellä menee ne kun kai hyvää syömäkelpoista safkaa menee roskiin. Julkinen sektori on juuri yksi, eli tietysti koulut ja kaikenlaiset julkiset ruokapaikat, että siellä saataisiin sitä hävikkiä minimoitua. Sitten toinen on kaupat, eli kun kaupoissa on menossa ruokaa vanhaksi, niin sitä jakeluketjua voisi parantaa, että sitä voisi jakaa vaikkapa sitten hyvän tekeväisyyteen leipäjonoihin tai hyödyntää muuten. Hävikkiin voidaan puuttua tiedottamisen kautta ja jokainen voi puuttua sitä kautta, että miettii kriittisesti, kuinka paljon sitä ruokaa ostaa kaupasta. On tullut joskus käytyä dyykattuukin ruokaa ja ihan sen takia, että ajatellut, että turhaan siellä syömäkelpoista tavaraa menee hukkaan. Niin kuin kauppojen takaa ruoan dyykkaaminen millään tavalla tuttua. Siis ajatuksena, mutta en ole tehnyt itse. Ei mitään. Kaikki omalla tavalla, ei mulla mitään sitä vastaa. Olen itse harrastanut myös dyykkausta. Joo, siis en ole itse henkilökohtaisesti dyykannut, mutta on tuttua, muutamat tutut siltä harrastaa. Miten itse suhtaudut dyykkaamiseen? Se on hyvä, kun jälleen käyttää niitä ruokatuotteita tietenkin. Näetkö sinne mitään negatiivista? En.
itse asiassa ennen. Mikä siinä voisi negatiivista olla, jos tyhjennyttää minuun? Ihmiset on pakko saada se safka jostain, jos sitä saa niin leipää, tai jos on nälkä, niin ihmisen pitää syödä. Että siihen on tavallaan turha tulla jonkun tällaisen jostain norsuluutornista moralisoimaan, että voi kauhea dyykkaaminen tai vastaava. Ja tiedättekö te muuten, mikä se sen laillinen tila on? Mä en itse asiassa tiedä, mikä on laillinen tila. Laillinen tila on hyvin epämääräinen. No niin kuin mä sanoin, niin se on kuitenkin sen kauppiaan vastuulla ja se kauppias määrittelee sen, että onko se luvallista siinä vai ei. Tai no mikä siinä on negatiivinen on tavallaan se, että miksi se safka on niin saatavilla muutenkin kuin, että se jotain dyykkaa. Mä en itse asiassa, kun mä en ole itse dyykannut, niin mä en tiedä, että kuinka pahasti ne on sekaisin ja kuinka puhtaita ne astiat on. Että onko ne hyvin pakattuja ne ruuat vai onko siellä sitten sitä riskejä, että sieltä tulee jotain bakteeritarkeita. Se on niin hygienia. Hygienia, joo. Joo. Onko jotain, mitä haluaisit vielä sanoa ruoantuotantoon liittyen? Tuleeko mitään, missä olisi niinku parantamisen varaa? No varmasti on aina niinku ruoantuotannon parantamisen varaa, varsinkin mitä tulee eläinten oikeuksiin ja eläinten niinku hyvinvointiin. Joo, luomuruoka on ehdottomasti elävän jengin saatavilla. No sanotaan näin, että Suomessa on aika isot nämä maataloustuet, että mä ymmärrän, että ruoka-omavaraisuus on hyvä asia näin, mutta... Ehkä ruoantuotannossa se merkittävin kysymys on, että miten me voitaisiin siirtyä enemmän kasvisvoittoon sen ruokavalioon. Kiitoksia haastattelusta. Saisiko teille olla dyökattu omena? Oi, kiitos. Olisin se skruudaa samat tien, mutta mä oon allerginen. Okei. Okay. Sulla jotain muuta? Mulla on yksi avokaado. Loistavaa, mä otan sen kyllä ilolla vastaan. Joo. Toki tämänkin voi laittaa kiertoon. Joo, mulla on tässä nälkä. Niin kuin Ruotsinassa. Siinä olkaa. Täältä vielä lähtee toinen kurssista noin. Kiitos paljon. Olkaa hyvä. Minulla ei muuta. Saisiko teille olla dyykattu omena? No, mikä ettei. Olkaa kiitos, hyvä. Kiitos.